Minä teen usein täysin suunnittelemattomia, spontaaneja ja pieniä filosofiointivideoita, joita teen ilman käsikirjoitusta tai minkäänlaista harkintaa. Ja tänäänkin päätin lähteä käveleskelemään, koska olin ärsyyntynyt siitä, että erinäköistä autojen tööttäysmielenosoitusta oli oikeutettu sillä, että vaikka se miten pysäyttää liikenteen Helsingissä, niin se on ok, koska autot kuuluvat teille. Ilmeisesti kävelijät eivät. No, minä onkin aina ihan metsässä. Siltä, että sitykettu on tässä käynyt kaivelemassa. Ja siellä on ilmeisesti joku myyrän kolo, jonka se on onnistuneesti tai jotain muuta, niin kaivella. Hienoa. Ja metsässä olemisesta pääsemme tietenkin ja luonnollisesti Ben Shapiroon, joka oli hyvin metsässä tässä päivänä muutamana. Katsoin Woosin kausta tämmösen videon, jossa vähän naureskeltiin yhdelle Shapiron reaktiovideolle. Ja tässä reaktiovideossa oli semmoinen mielenkiintoinen kohta, missä Ben Shapiro hakee tasoisiaan haasteita ja hakee älyllisesti tasavertaisen keskustelukumppaninsa, joka siis by the way on se, miten keskustelut pitää käydä. Et sä käy keskustelua sun huonompien kanssa, sä käyt älyllistä keskustelua niiden kanssa, jotka on samalla tasolla suunnilleen kuin sinä, koska ne haastaa sua älyllisesti ja sä jotain opitkin siinä. Niin hän tosiaan siellä arvioi semmoista teinitytön videota, joka käsitteli semmoista asiaa kuin, että on olemassa ihmisiä, jotka ovat aseksuaaleja, joita ei siis kiinnosta seksuaalinen kanssakäyminen lainkaan, ja tämä on aivan ok. Mutta sitten osa näistä on romanttisessa suhteessa jonkun ihmisen kanssa, mikä on täysin ok. Ja voi olla, että näillä ihmisillä ei ole seksielämää sen takia, että toinen on aseksuaali ja tämä on aivan ok. Mutta sitten osa näistä aseksuaaleista parisuhteellisista tai sosiaalisista tai muista syistä harrastaa seksiä. Ja tämä ei välttämättä tarkoita sitä, että heitä pakotetaan ja painostetaan siihen. Ja tämä on ok myös. Ja Ben Shapiron lausunto oli silleen, että hän ei ymmärrä, mikä on ihan käsittämätöntä, koska niin kuin Washington esi vähän nostikin, toi on vähän niin kuin sanakirjamäärittely. Mitä tossa niin kuin on ei ymmärrettävää? What the fuck? Tilanne muuttuu tietysti tosi ymmärrettäväksi heti, kun tajuaa, että syynä on se, että Ben Shapiro ei oikeasti sovita asioita päähänsä semmoisella tavalla kuin voisi luulla. Eli taustalla ei ole ollenkaan tapa ajatella rationaalisesti käyttämällä näitä Kahnemanin ajatteluprosesseja, missä käytetään nimenomaan sitä huolellista ja hidasta ajattelua. Ja siksi on oikeastaan aika osuvaa, että Ben Shapiro tykkää debatoida livenä. Ben Shapiro tykkää tehdä reaktiovideoita, koska nämä kaikki taas perustuu siihen nopeaan ajatusvirheitä tuottavaan intuitioperustaisempaan systeemi ykköseen, joka sitten ei ole kovin tieteellistä ajattelua. Ja tässä me voidaan ymmärtää, että Ben Shapiro on semmoinen, että hänelle aseksuaalismi on uusi sukupuolivähemmistö, ja hän sitä marmattaakin, että taas ne ovat luomassa jonkun uuden seksuaalivähemmistön. Mut oikeesti aseksuaaleja ihmisiä on paljon, ja itse asiassa me muistellaan näitä Ben Shapiron vaimon kostutuspuheita tuossa viime vuoden puolelta. Niin on itse asiassa täysin mahdollista, että tämä teinityttö selitti Ben Shapirolle, miten Ben Shapiron perhe-elämä menee. Ja Ben Shapiro ei ymmärtänyt, ja tämä tavallaan täsmentyikin, että kun siinä puhuttiin myöskin semmoisista, että osa ihmisistä on seksuaalisuudeltaan sellaisia, että ne harrastaa seksiä välittämättä, että niillä ei ole sitä tunne-elämää siinä mukana, kun taas osa on semmoisia, että se on välttämätöntä. Ja Ben Shapiro sanoi, että hän ei niin kuin ymmärrä, että hän on ajatellut, että naiset on tommosia, että ne vaatii sitä läheisyyttä ja muuta vastaavaa siihen seksuaalielämänsä, mikä niin kuin kertoo siitä, että tässä on asia, jota Ben Shapiro välttämättä ei ymmärrä sen takia, että Ben Shapirolle tulee aika paha mieli, kun hän ymmärtää sen. Tässähän ei ole silleen mitään vaikeaa sanakirjamääritelmiä ja muita vastaavia. Et niin kuin Wu sanokin, niin se voit ymmärtää väärin silloin, jos on joku vertaus, joka on monitulkintainen tai jotain muuta vastaavaa, mutta kun tämä on vaan silleen, tässä on sulle määritelmä, joka on silleen teinin tekemä ja se on tarkoitettu 15-vuotiaille ja se näkyy. Se on helppoa materiaalia, tässä ei ole niinku mitään vaikeeta. Ja tämä
tavallaan kaikki tiivistyy myöskin tietysti siihen, että jos ihmiselle sanotaan, että on aseksuaali, joka harrastaa seksiä, niin ne on silleen, what? Koska meidän kulttuuri on tavallaan luonut tämmöisen väärän viitekehyksen, joka on ihan tavallaan riittämätön. Eli se toimii useille ihmisille, eli moni ihminen harrastaa seksiä, koska niillä on tunteet ja se kiima ja kaikki siinä samassa. Ja se on se, miten niin kuin normaali ihminen sen tekee keskiväärin. Mutta sitten niin kuin, jos me mietitään aseksuaalia, niin me tajutaan, että on vaihtoehtoja selibatian ja raiskauksen välimaastossa ja se syntyy sillä, että sä ymmärrät, mitä suostumus tarkoittaa. Eli suostumus ei tarkoita sitä, että sä oot kiimannen ja sua panettaa, vaan se suostumus on nimenomaan tätä. Suostumus. Mutta tavallaan tässä tulee se vastaan, että Ben Shapiron voi olla vaikea ymmärtää, kun hän toimii tämmöisellä intuitiivisella ajatteluprosessoinnilla, jossa ei ole nimenomaan sitä paljon puhuttua logiikkaa. Ja hänen skeemansa on sotkettu tällaisilla yleismääritteillä kuin suostumus, josta hänellä on sellainen mielikuva, että se liittyy vahvasti seksuaalisuuteen ja siihen haluun, kun taas sitten myös tämä aseksuaalisuus on semmoinen, että hänelle on tullut vaan sellainen, että aseksuaalit on niitä, jotka ei harrasta seksiä, koska ne ei halua harrastaa seksiä. Ja sulla tavallaan kahden huonosti normaalikielessä käytetyn termin käyttö kohtaa, niin sä et ymmärrä, kun sä joudut kohtaamaan syvällisempää analyysiä. Ja se on aika surullista, että tämmöinen syvällinen analyysi tulee niin kuin Tuteinin TikTok-videosta. Ja tämmönen huono skeemauttaminen voi johtua nimenomaan siitä, että sulla on tällaiset hyvin karkeat yleiskäsitteet, mitä sä käytät. Ja tää on hyvin mielenkiintoinen asia huomata, koska jos me seurataan arvokonservatiivien keskustelukulttuuria, niin tuossa vuosituhannen taitteessa, niin ne ei tykännyt siitä, kun kaikki seksuaalivähemmistöt ja muut sanovat, että älä määrittele meitä. Ja ne käsitti sen sillä lailla, että nämä ihmiset vihaavat määritelmiä. Mutta oikeasti se ongelma oli just se, että kun niihin ihmisiin käytetään niitä vääriä ja epäeksakteja käsitteitä, niin syntyy just tommosia, että sä et niinku ymmärrä, että mitä on seksuaali, elämän omaava aseksuaali, koska sun termit on päin vittuja ja ne ei sovellu oikeisiin eläviin ihmisiin. Ja se syy oli just se, että ihmisiin käytettiin sellaisia määritelmiä, jotka ilmiselvästi eivät sopineet kuvaamaan sitä, että miten niiden elämänmeno ja muu vastaava on. Ja silloinhan oli paljon puhetta siitä, että käsitteet on hyvä asia ja me tarvitaan määritelmiä. Totta kai kaikki määritelmät ovat jollain tavalla rajoittavia, mutta meidän täytyy hyväksyä ne, koska ilman sitä meillä ei ole ajattelua. Tiedätkö, mistä nämä nykypäivänä valittaa nämä samat kaverit? Siitä, että taas ne keksii uusia termejä seksuaalivähemmistöille. No, tää on just sitä tarkempaa analyysiä. Näitä käsitteitä luodaan sen takia, että niiden avulla saadaan kuvattua todellisia ilmiöitä maailmassa. Ja tosi maailma on täynnä kaikkea yllättävää ja kompleksista ja jollain tavalla hienoakin. Et me vaan niin kun eletään semmoisessa maailmassa, joka on semmoinen, että etenkin ihmisten kanssa kaikki on silleen poikkeuksen poikkeusten jossain kontekstissa ja se on kiinnostavaa. Ja me voidaan kuvata tätä eksaktein käsittein. Joskus me joudutaan luomaan uusia, kun vanhat ei riitä. Ne on vaan sanoja, you know. Ja syy on tietysti se, että sä voit tavallaan syyttää vastapuolta epäselvyydestä ja huonosti määritellyistä termeistä ja vaatia clarity. Mut sä jäät siitä kiinni, jos sä kohtaat yhden semmoisen kaverin, joka tietää, mitä se tekee. Toki väärin ymmärtämistäkin on tosi montaa erilaista sorttia. Ja esimerkiksi tässä päivänä muutamana minä olin tämmöisessä filosofian opettajille tarkoitetussa ryhmässä, jossa minä olen siis sen takia, että ne opettaa filosofiaa, ne tietää, miten pedagogiikka toimii. Mä saatan mahdollisesti tehdä jotain filosofian kouluttamiseen vivahtavaa, josta voi olla hyödyllistä kuunnella alan opettajia. Sinne tuli sitten eräs tämmönen ihminen, joka nyt sanotaan näin, ei välttämättä ole filosofian opiskelija koskaan ollutkaan, eikä varsinkaan filosofian opettaja ole, eikä mikäli minulla nyt hänen on kontaktia muutenkaan, niin ole niin kuin filosofian osaaja sanan täydessä mielessä. Ja hän toi sinne esiin semmosia ajatuksia Hegelistä. Ja hän oli sitä mieltä, että Hegelin dialektinen on
aatteena ja oppina epäselvä ja se ei ole enää edes väärässä. Että se on niin epäselvä, että se ei ole enää edes väärässä. Ja aivan samanlaista ajattelua edustaa tämä moderni identiteettipolitiikka. Ja mä sit pyysin sitä, että voisitko sä niin kuin demonstroida tota. Ja se kykeni antamaan muutaman guoten Hegeliltä, jossa Hegel kuvasi tätä hänen dialektista ajatteluaan, mutta valitettavasti nämä sitaatit eivät olleet mitään, mikä tuki tätä hänen argumenttiaan. Ja tässä yhteydessä kiehtovaa oli se, että kun hän näki, että mä vaadin häntä täsmentämään, eli että voisitko kertoa, että mitä Hegel on sanonut, millä lailla juuri tämä sinun antamasi sitaatti loogisesti perustelee sen sinun väitteesi, että se on ympäripyöreä, ja millä lailla se on ympäripyöreä, ja miten se tämmöinen uhrihierarkia-ajattelu menee, ja onko sulla siihen mitään, ja miten nämä on samanlaisia, nämä hegeliläinen ja uhrihierarkia-ajattelu, niin kuin mekanisesti. Niin hän oli sitä mieltä, että jos minä nyt niin kovasti tykkään tuosta Hegelistä, niin sittenhän minun täytyisi hyväksyä myöskin esimerkiksi kansallismieliset ajattelut Snellmanista ja muusta vastaavasta sen takia, että hän on nojannut hegeliläiseen ajatteluun. Ja tämä tietysti oli sinänsä aika kuvaavaa, että hän tiesi tämänkin faktan vaan sen takia, että mä nostin tämän samanlaisuuden esiin siinä keskustelussa. Ja sitten kun mä sanoin, että tämä on ihan mielenkiintoinen keskustelu, että niin kuin, mitä mieltä sä oot näistä yksityiskohdista, niin hän ei suostunut kertomaan mitään, koska hän hänen omien sanojensa mukaan ei ole lukenut Snellmania. Mun sitten rehellisesti sanoi, se jätkä on tässä triviaalilla tavalla oikeassa. Triviaalilla sen takia, että on aivan varmaa, että hän ei todellakaan ole lukenut tai tutustunut Snellmanin kansallisfilosofiaan. Hänen yleissivistyksensä on sellaisella tasolla ja hän on kansallismielisillä ihmisillä. Yleissivistyksen taso edes omien mestariensa kohdalla on varsin kyseenalaista. Ja sen lisäksi, no, se ei ollut relevantilla tavalla oikeassa, koska on aivan varmaa siitä, että tämä kaveri ei ole lukenut Hegeliä. Ja tässä tosi kiehtovaa oli tosiaan se, että kun mä vaadin häneltä täsmennyksiä ja selkeyttämistä, niin hän näki sen hyökkäyksenä ja että tämän aiheena täytyy olla se, että minä kannatan Hegeliä. Eli hän oli selkeästi semmoinen, että tämmöinen, mitä mieltä sä oot johtopäätösten tasolla, on se, että mikä määrää sen, että miten sä analysoit asioita. Mutta kun valitettavasti minä olen argumenttirakennemies, jolloin kun sä sanot, että henkilö A sanoi jotain, niin jotta se ei ole olkiukko, jotta ei tule viattomia väärinkäsityksiä, eli olkiukko-argumenttivirheitä niin ja muuta mitä kaikkea perseilyä ihmiset tekee, niin silloin sun täytyy guottaa. Ja jos sulla on joku väite näiden ihmisten perustelurakenteesta, niin sun on kuvattava se perustelurakenne. Ja sit jos sä sanot, että se on epäselvä, millä lailla se on epäselvä? Ja tämä on todella mielenkiintoinen ja tärkeä kysymys, koska esimerkiksi Prager-ultahan on tullut semmoinen lausunto, jossa ihan suoraan on sanottu, että tämä Hegel oli kauhea, koska se relativistisoi kulttuurin ja tämä sitten lainattiin Marxille ja tämä on sitten mukana nykyisessä identiteettipolitiikassa ja muuta vastaavaa. Ja tässä relativistisointikysymyksessä mä tavallaan ymmärrän, että miten Prager-uulaiset on päätynyt siihen lopputulokseen. No on sen saman lopputuloksen saaneet sillä samalla tavalla, millä Ben Shapiro sai sen, että minun järkeni ei käsitä, että miten voi olla aseksuaali, jolla on seksielämä. Yeah. Elikkä tästähän on esimerkiksi Weisskrägillä tehty tosiaan ihan hyvä analyysi, jossa ammattifilosofi sanoo, että miten nämä asiat menevät. Ja siinä kiinnostavaa on oikeasti se, että jos me ruvetaan miettimään niin kuin hegeliläisyyttä ja siinä esimerkiksi noussutta taivaan väriä, niin siellä Pragerulla sanotaan, että taivas on sininen ja sitten hegeliläiset tulee sanomaan, että ei, kun se onkin jotain ihan muuta väriä. Ja sitten lopulta syntyy synteesi, jossa se on jotain siltä väriltä ja miten tämä on naurettavaa. Mutta jos me katsotaan niin kuin Weisskrägin kautta, niin siinä nousee esiin sellainen puoli, että itse asiassa Hegel sanoo, että joku voi sanoa, että taivas on sininen, mutta sitten eihän se pidä paikkansa esimerkiksi auringonlaskun aikaan. Ja tästä lopputulos on oikeasti se, että ei ole mitään yhtä väriä taivaalla, ja joku voi ihan oikeasti sanoakin, että se on ihan järkevä ja sisäisesti ristiriidaton lause laulaa jotain, taivas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä.
mikä on siis outoa, koska yleensä silloin kun taivaalla näkyy tähtiä, niin silloin siellä ei ole sinistä ja valkoista, eli taivas avoin ja pilviä taivaalla keskellä päivää. Eli sininen ja valkoinen taivas on päivällä ja tähtöiset näkyy yöllä, mutta toisaalta sitten kun me ruvetaan miettimään tarkemmin, niin siellä ne tähdet on. Ja tämä on tavallaan se synteesiajattelu, mitä tämä Hegel on ajanut takaa näissä ajatuksissaan, mutta valitettavasti Prager-uulla tulee tässä suhteen tämmöinen Hegel-olkiukko, josta on hyvä jatkaa itse asiassa pitemmälle. Näin spontaanilla ja aivan ehdottomasti ennalta suunnittelemattomalla reitilläni minulla on Otavan suuret filosofit -teos. Tämä selittää ja avaa Hegeliä. Tämä on tarpeen, koska mä en ole kauhean kiinnostunut Hegelistä. Hegel ei ole relevantti osa minun oman maailmankuvani rakentamista. Mulla on semmoinen yleiskäsite siitä, että miten Hegel menee, ja mun mielestä on ihan mielenkiintoista sitten tietysti ruveta miettimään jotain hengen fenomenologiaa ja miten tämä dialektiikka menee Via Dolorosa ja Golgataan ja kaikkiin muihin tällaisiin vertauksiin, mitkä on by the way muuten hyviä kikkoja. Jos sä haluat huomata, että onko tyyppi lukenut kritiikkinsä kohteen, niin siellä on semmoinen termi, mitä mä voisin kutsua vaikeasti googlattavuus. Eli jos joku esimerkiksi kritisoi Marxia, niin sun täytyy aina miettiä, että mikä on semmoinen juttu, mikä on ilmiselvää kaikille, joka on lukenut Marxia, mutta sitten se ei ole niin kuin netissä kauhean yleisesti liikenteessä. Ja tässä sä voit esimerkiksi kysyä, sanotaan, mitä Marx on sanonut Kankaista, koska kun sä oot lukenut sen Marxin Pääomaan, niin sä tiedät sen oikean vastauksen, joka ei ole mikään eksakti välttämättä, vaan se, että sä oot lukenut sen. Ja se voi olla esimerkiksi aivan helvetisti kaikkeen. Sehän käy niiden hintakehitystä ja kaikkea muuta vastaavaa läpi erittäin suurella pieteetillä. Ja nyt tietysti tämä ei toimi tässä viitekehyksessä enää esimerkkinä, koska nyt tämä on helposti googlattavaa materiaalia, mutta periaatteessa tämmöisen asian perehtymisen pystyy huomaamaan just tällaisilla asioilla, että sit, jos sä oot lukenut ne, niin sä tiedät, että siellä on jotain helposti löydettävää materiaalia. Ja esimerkiksi itse on silleen näyttänyt, että uskonto ja erinäköisten uskonnollisten yhteisöjen kanssa toimiminen on mulle tosi ilmiselvää, ja mä oon tehnyt sitä. Ja sen, millä mä oon yleensä sen kuvannut, on se, että mormoneilla on parhaat bileet. Joka on sellainen, että jos sä niinku tiedät, miten mormonismi toimii ja miten muut uskonnot toimii, it's pretty obvious, mutta sä et voi googlata tuota vastausta yhtään mistään. Ja tavallaan just sekin, että mä sain tältä kaverilta tällaiset geneeriset, helposti googlattavat vuotet Hegeliltä, kun hän puhui siitä dialektiikasta, oli mun mielestä aika vahva signaali siitä, että hänellä oli korkeintaan hyvin karkea yleiskäsitys siitä, että se on joku tämmöinen prosessi, missä on kolme vaihetta. Ja siinä tietysti nyt ei sit hirveästi ole mitään, mistä hän oikein pystyy mitään järkevää sanomaan, koska hän ei esimerkiksi käy siinä läpi sitä, että miten ymmärtäminen Hegelillä menee käsitteisiin. Eli tämä Vorstellung Begriff-yhdistelmä on hänelle todennäköisesti semmoinen, että hän kuulee noi sanat ensimmäistä kertaa, koska hän ei ole lukenut sitä Hegelia. Mutta tällä tavalla löytyy just se, että Hegel oli idealisti, ja tämä kirja nyt, mitä minä teille lainaan, niin opettaa tästä hienosti asioita. Eli Hegelin mukaan tämmöisen rationaalisen lähestymistavan kautta piti lähestyä kaikkea, eli niin yhteiskuntaelämää, uskontoa, perhe-elämää ja muuta. Ja filosofian piti olla järjestelmällistä, eli siinä täytyy olla mukana kaikki. Ja tässä sitten tämä kirja sanoi ihan suoraan, tämän järjestelmällisyyttä painottavan näkemyksensä takia Hegel merkitsee myös suurta haastetta Wittgensteinin viitoittamaa tietä kulkeville analyyttisen tradition edustajille. Heidän näkemyksensä mukaan olemme tekemisissä erilaisten kielipelien kanssa, joista jokaisella on oma sisäinen logiikkansa ja jokainen on erilaisten ihmisiin kuuluvien pyrkimysten ilmentymä. Nämä kielipelit ovat yhteismitattomia. Mitään kattavaa järjen käsitettä ei ole, koska rationaalisuus ja epärationaalisuus määritellään kunkin kielipelin sisällä ja niiden taustalla olevien erityisten inhimillisten pyrkimysten piirissä. Tällaisen järjen pirstomisen hintana on Hegelin käsityksen mukaan minuuden eheyden ja yhteiskunnan yhtenäisyyden katoaminen. Minuus hajoaa joukoksi erilaisia yhteensopimattomia kielipelejä ja erillisiä kertomuksia. Ja Hegelin mukaan filosofian on aina oltava historiallista, ja tämä olisi hirveä ongelma. Hegel vastusti relativistisointia. Siinä on teille pikkasen Hegel-faktaa, Prager-ufanit.
Hegelhän tunnetusti oli tosiaan kaveri, jolle tämä Jumala oli maailmanselityksen kannalta äärimmäisen keskiössä, ja hän on äärimmäisen teistinen ajattelija, mikä lienee aika tärkeä vihje siitä, että minkä takia hänen ajattelunsa ei ole minua hirveästi kiinnostanut. Hanlonin partaveitsen mukaan pitäisi aina suhtautua silleen, että ihmiset on vilpittömiä, jos voidaan selittää, että ne on tyhmiä, eikä pahoja, niin ne on tyhmiä. Mutta sillä on väliä, no älyllisiä puutteita. Ja lisäksi on toki selvää, että Hegeliähän on ihan oikeasti nimenomaan falsifioitumattomuudesta syytettykin, ja tähänhän meillä löytyy Karl Popperin hyviä argumentteja, joihin tämä kyseinen ihminen ei sitten jostain syystä osannut viitata. Minun täytyy tehdä tämäkin hänen puolestaan. Ja kun me ruvetaan miettimään nyt sit tästä pohjalta, niin on tietysti selvää, että Hegel on epäselvä, mutta hyvin mielenkiintoista on tietää, että millä lailla. Ja se syy on tavallaan se, että siis Hegelhän on äärimmäisen looginen. Hän on jotain, mikä on, kun otetaan idealismi, eli just tällainen kunnon platoninen looginen ajattelu, ja viedään se yhdellä tavalla äärimmilleen. Hegelhän oli siinä mielessä nerokas ajattelija, että hän kuuluu länsimaiden suurimpiin viisaisiin ihmisiin, ja kyllä mä näen, että ajattelu on meritokraattista. Ja kulttuuri on sitä, että sä tunnet parhaat ajattelijat ja niiden parhaat ajatukset jollain lailla. Ja sit tavallaan, jos sä et siihen jaksa, niin et sä kyllä mitään kulttuuriakaan puolusta. Et sä oot vaan joku semmonen höhääjä, jolla on mielipiteitä, ja sit se kuvittelee, että ne mielipiteet on samanarvoisia vaan sen takia, että se saa ne sanoa. Ja Hegelhän on äärimmäisen johdonmukainen ja looginen. Tämä ei ole ongelma. Ja kun me otetaan jotain hegeliläisen analyysiin, niin sit tulee aika selkeätä helposti. Elikkä se ei ole mitään semmoista, sä voit laittaa vaan, että no niin, sä voit sanoa mitä tahansa. Ei. Eli esimerkiksi eilisen video, minkä mä tein tästä rankaisusta, niin mä tein sen tahallani hegeliläisen dialektiikan mukaan rytmittäin, mikä on niin kuin varmaan aika ilmiselvää niille, jotka niin kuin on kiinnostunut tämmöisistä asioista. Eli siinä on ensin teesi, mikä oli tällainen legalistinen teesi, sitten mä otin sen antiteesin, joka oli tällainen emotionaalinen näkemys. Sitten se viimeinen kolmasosa oli synteesi, missä mä selitin, että itse asiassa monet meidän lait on tämmöisiä retributivistisia lakeja, jotka on siellä lakikirjassa sen takia, että me tykätään kostaa. Ja sit tuli se synteesi. Tässä ei ole mitään epäselvää, epäloogista tai mitään muuta. Se, mikä siinä on epäselvää, on se, mitä mä laitan siihen kalkyyliin. Ja tää on tietysti semmoinen, että tää on tämmöinen fenomenologiaan yleisesti liittyvä ongelma. Ja esimerkiksi Filosofituubellahan on kaksi videota Jordan Petersonista, josta molemmat läpikää just tätä ongelmaa. Ja nyt kun tää Jordan Peterson on entistä vahvemmin teisti, niin hän on itse asiassa vahvemmin fenomenologi. Ja hänen ongelmansa on tavallaan samoin kuin Hegelillä. Eli hänelläkin on semmoinen looginen apparaatti, mikä koostuu symboleista, kuten häntänsä nielevästä käärmeestä ja kaikesta muusta vastaavasta, että hänellä on niitä aidoilla suljettuja puutarhoja ja kaikki tämmöisiä vastaavia myyttejä, mitä hän käyttää pohjana. Ja niillä on tavallaan eksakti sisältö, mutta se, että mikä symbolisoi mitäkin, niin se on täysin semmoista, sanotaan, että hän päättää, että minkä tarinan hän haluaa kertoa. Ja tämä osio on epäselvää ja falsifioimattomissa. Eli mun hyvä ohje on just se, että arvokonservatiivit ei ymmärrä sen takia, että ne ei osaa lukea sanakirjamääritelmiä, jos se ei sovi niiden pirtaan. Ne ymmärtää asioita vasta, kun ne tietää, miten se kumotaan. Eli sit kun niillä on vasta-argumentti sille jollekin aseksuaalisuusjutulle, niin sit ne ymmärtää, miten se argumentti menee. Siihen asti se on vaan epäselväksi syytettyä. Ja tää tämmönen epäselväksi syyttäminen on semmonen, että esimerkiksi Hegel. Hegel on oikeesti epäselvä. Mutta se ei ole epäselvä millä tahansa tavalla. Ja Prager U perseili tässä, eli hän sanoivat, että Hegel on epäselvä, mutta sitten se selitys oli epätosi. Kun taas sitten Karl Popper näytti, että millä tavalla Hegel on epäselvä. Ja Filosofituub näytti, millä lailla Hegel on epäselvä. Ja tässä oikeastaan melkein ainut ohje on just se tunne vastustajasi, niin kuin Sun Tzukin sanoi, eli lue niitä kirjoja, joita sun vastapuoles edustaa. Älä lue pelkästään näitä kritisoivia kirjoja. Ja tää on tosi tärkeä, koska esimerkiksi Ben Shapiro olisi varmaan ymmärtänyt sen aseksuaali TikTok-teinin jutun, jos hän ei olisi niin jumiutunut siihen, että seksuaalivähemmistöt on vaan sitä, että voidaan luoda tämmönen uhriutumisen hierarkia, ja sit niitä pitää luoda uusia hierarkioita, kun oikeudet on kunnossa niillä. Esimerkiksi aseksuaaleja ruvetaan kohtelemaan kunnolla ja muuta vastaavaa, sinne pitää luoda tässä uusia alafragmentteja. Se pointti on just se, että minkä takia se kaveri koko ajan sanoi, it's okay to do that, it's okay to do that, it's okay to do that.
nämä kaverit ei aja mitään vainohierarkiaa, vaan sitä, että kun puhutaan jonkun ihmisryhmän ongelmista, niin arvokonservatiivi kristitty mies ei ole se ihminen, joka tietää, että sorjetaanko ja sorretaanko ja kokeeko nämä ihmiset epäreilua käyttäytymistä vai ei. Se ei ole Ben Shapiro, joka sanoo, että vainotaanko mustia, ellei hänellä ole niin kuin oikeasti vankkaa tiedettä takana näyttämässä päinvastasta. Just sen takia, että kun ihminen kohtaa vaikeuksia, niin silloin niitä ihmisiä pitää kuunnella. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, koska meillä on nyt tässä just tuoreesti ilmestynyt perussuomalaisia koskeva kirja, joka on selkeästi tehty semmoisesta näkökulmasta, missä yritetään nimenomaan ymmärtää tätä persunäkökulmaa siitä, että miten media heitä kaltoin kohtelee, mikä on tosi arvokas asia. Koska vaikka siitä tietysti tulee vinoutunutta, se ei ole objektiivinen kuvaus siitä, että käsitelläänkö persuja eri lailla siksi, että ne on erilainen puolue vai mitä. Mutta sieltä kuitenkin nousee esiin semmoinen teema, että persuja puolueena käsitellään eri tavalla. Ja tässä on se ihan täsmälleen sama. Jos me ajetaan vapauksia ja oikeuksia ihmisille, ja just sitä, että ne saa itse määritellä niiden oikeat ongelmat, niin se yksi tärkeä juttu on just se, että ne ihmiset saa ihan itse kertoa, että mikä niitä vituttaa. Ja sitten tavallaan, jos se vitutus ei koostu mistään oikeasta, kuten esimerkiksi ne kuvittelee, että jos homot haluaa naimisiin, niin ne haluaa murskata ihmisperhejärjestyksen ja yhteiskunnan. Niin sitten me niinku tajutaan, että ne on vainofantasioissa. Mutta niiden takana voi olla jotain järkevääkin.